sitten on semmoinen hauska homma, että meidän pitäisi ajaa toi entinen palovene Tallinnaan. Yhdistykselle tuli semmoinen keikkapyyntö tossa, että voisiko siirtää ton... Sehän on niinku Kuutti nimeltään itse. Helsingin pelastuslaitoksen entinen öljyntorjuntapotski. Ja meidän pitäisi sitten toimittaa se Tallinnaan. Kyllä tää on erikoinen vehe, kun niin... No nyt rupes nousee ja latausjännitteet vasta. Kun toi... Caterpillarin kone on sellainen, että ennen kuin lämpötila nousee 38 asteen yli, niin se katkaisee vasta ton imusarjahehkun pois päältä. Ja toi imusarjahehku ottaa niinku 80 ampeeria virtaa. Ja nyt sit käytännössä, kun siinä on 6-vitonen laturi niinku tolli on käyntiin, niin siellä on volttimittari niin se ei näy tässä. Jos on akut vajaat, se jaksaa lähteä käyntiin, mutta sit loppuu sähköt kesken siihen käymiseen. Tässäkin nyt eka toinen kone käyntiin, että sillä saadaan ladattua, kun tässä oli akut aika vajaat, niin 10 minuuttia eka se niinku laskee tuo jännite. Ja nyt se rupee nousee vasta niinku järkeviin lukemiin tuolta. Se kävi, jos oli 22 vähän alle tuossa noin. Tai vieläkö se heittää jälkihehkua päälle sinne. Tässä on nimittäin vähän rasitustakin päällä vetoa tuossa, että se lämpenee tuo toinen kone nopeammin tuosta, että riittää akuissa virta. Taas veto pois tuosta noin nyt tänne. Noin. Sitten tässä on sähkölämmitys, eli täällä on sähköpatterit. Ja Dynasetin hydraulinen generaattori. Eli tuosta generaattori päälle, äänestä kuuluu, jotain tapahtuu. Tuosta jännitteet päälle. Tonne päin, joo. Menee vähän hertsit on korkealla, mutta se tasaantuu sit kohta. Ja nyt kun on generaattori päällä, niin sitten ne tulee lämpöäkin. Batterit lämpöä. Mutta aikamoisen ulinan pitää toi hydraulinen järjestelmä. Jaha, jos sitä lähteisi suorittaa sellaisen pienen siirtymäajoin ja astuisi paattiin. Lähdetään sitten kohti auringon nousua. Siinähän se potski kelluu.
Reposaarista lähdettiin ja piti tulla tankkaamaan tänne välille. Me ollaan Taalin tehtaalla nyt tässä näin. Kohta vielä huitastaan Hankoon tosta ja hyvä meininki. Hyvin se on toiminut. 26 solmua huiput tossa noin ja semmoista. Missä ollaan? Villa Janne. Söpö puutalo. On. Ja tässä valot päällä. Saatin tästä huone, koska mehän jäätiin tänne Hankoon nyt sitten kävellen, kun käläviä oravat. Tää on aika hieno puutalo. Tästä lämmäkkä. Tää on tässä rakennettu. Meri aihetta. Täällä on meidän kuulkaas paatiajovarusteet. Tyypit jatko matkaa Tallinnaan siitä sitten paatilla. Saaristoluotsit. Saaristoluotsit toinen Hanko. Niin kuin avomerelle. Täällä on työkaluja ja ensiaputarvikkeet. Tuossa on meidän eväät, jotka lyötiin jo jääkaappiin, kun osa jää sieltä. Paperikartat tietenkin, joo, ja perämiehen tavaroita siellä. Tää navigointiläppäri, sanoit. Navigointiläppäri, siellä on GPS-anturit, läppärit, ja sinne tehtiin eilen tosiaan reitti valmiiksi, semmoinen niin nopea reitti, kun vaan pääsi Reposaaresta Hankoon, ja sehän tultiin vauhdilla se reissu. Mikäs tää on? Tää on kylppäri. Tää on aika söpä. Täällä on hienosti tommoset tuoda noin kaikki. Joo, nyt me lähdetään etsiä jotain ruokaa suuhun ja juomaan olutta. Kyllä. Tuun duuni on tehty. Törni oli päivän törni. Niin. Ja sen verran tyytyväinen asiakas. Pitääkö siitä sanoa mitä? Ei. Sanotaan vaan, että asiakas oli tyytyväinen. Asiakas oli tyytyväinen. Niin. Joo. Laita vähän riksiä. Asiakas oli todella tyytyväinen. Mitä sä teet siellä? Me yritetään päästä pois tältä Hangosta. Nyt on siis aamu. Ja tää on ihan hirveen vaikeeta. Tää on varmaan sellainen niinku, se on vähän niinku Bermudan kolmio, että tänne vaan niinku, tää on loukku, tänne vaan jää. Ja tässä nyt sitten on tämmönen junamahdollisuus olemassa ja otan sitten, maksan satasen siitä, että me siitä ilosta, että päästään. Päästään pois täältä. Kun yritettiin katsoa kaikenlaisia vaihtoehtoja, niin Ei tää vaan onnistu. Ei tältä niinku meinaa päästä. Ei, Hankosta. Haluu olla mikään. No niin. Tää on aika väsyneitä ollaan. Tää on hyvä, kun vettiin veneellä niinku 9 tunnissa Reposaaresta Hankoon. Niin, huippunopeus 50 kilsaa tunnissa. Niin, joo. Sitten me tultiin 9 tuntia Hangosta. No ei nyt siis Hangosta Reposaareen, niin se on niinku 9 tuntia. Ja mennään kuitenkin 120 tuolla junalla. Niin, ja kovempaakin välillä, niin. Niin. Koska eka Hangosta Helsinkiin. Hangosta Karjaalle, Karjaalta Helsinkiin, joo. Helsingistä Tampereelle, Tampereelta Poriin. Ja tunnin odotus, että lähtee Porista bussi Reposaareen. Niin joo. Tässä on odoteltu ja odoteltu. Täällä ollaan. Pori ja näkyy siinä. Eli me ollaan nyt aamulla lähetty ja me ollaan himassa nyt varmaan niinku 8 illalla. Joo. Sillä lailla. Täällä on tämmöstä. Meri teit se nopeammin. 50 niin, maksimissa. Niin. Meidän jospa periaatteessa pääasiassa mentiin noin 40 kilometriä tunnissa. Joo, meni vähän päälle jotain. Että kyllä niin Suomessa täytyy olla jokaisella oma auto tai oma vene, niin jos Hankoon pääsee veneellä nopeammin. Toki kyllä noi tietenkin noi polttoainekulut siinä vähän isommat oli. Mutta niin joo, siis omistajallahan meni noin 3000 euroa. 3 tonnia joo, mä loppumittarista numerot kun tankkas. Niin. Sitten tuli silleen niin kuin 9 siihen ja sen jälkeen niin kuin se tilttasi siihen, pitääkö maksaa välillä, kun niin. Ei se mitään. Hyvillä saaristolais-dieselhinnoilla vielä sieltä. Niin, niin joku dieselin hinta Taalin tehtaalla, oliko 2,39 euroa. Joo, niin oli joo. Reilu meininki. Niin, ei ole Lapin lisää kuin saariston lisää. Se on nyt moi, me ollaan menossa kotiin tästä. Joo. Tähän loppu tää homma. Tää seikkailu oli vähän niin kuin tässä. Pitäkää ittenne merihenkisenä.